3, Raksinen Reiven, Kupista 4, Ensin Haas ja Vilhelm liittyy. Ja lähtö tapahtuu hyvin tasaisena rintamalla suorastaan 80 ensimmäistä kurjaa. Numerolla 4 Eisel Haas lähtee tekemään noutua. Numero 1 Aaron hyvin haastaa sitä kautta kovasti. Katsotaan miten käy. Numerolla 4 Eisel Haas vie joukkoa. Ja maalissa Eisel Haas. Ja koppi aukeaa. Numero 1 myöhästyy hieman lähdössä. Numero 4 lähtee viemään joukkoa ja sitä lähtee haastamaan numerolla 2. Numero 4 Charlie Brown vie joukkoa aivan omassa ylhäisessä yksinäisyydessään. Numerolla 2 Phoenix Birds seuraa. Ja numero 1 lähtee sieltä haastamaan. Ja maalissa Charlie Brown!